Elikkä tossa oli sprinteri. Joku ratas ulvoo tuolla. Täällä sisällä. En tiedä mikä. Siinä on osia. Tuossa on kansi. Katsotaan mitähän se sanoo. Lähtihän se. Tonne pitäis päästä. Interested in getting all the latest Spotify news and music updates? Then sign up for our regular newsletters. Just head to your profile on the Spotify.com website and sign up for email. Tosta. And we'll keep you bang up to date with all our latest news. Täältä jostain lähtee ääni ihan selvästi. Muutahan osa toimii tässä ihan hyvin. Tää pitää avata ja tarkistaa mikä täällä tilanne on, että voiko korjata. Joo.